Ja tervetuloa Roitsu-vlogsiin, ja tänään keskustellaan mielenkiintoisesta aiheesta, nimittäin USA:n uudesta presidentistä. Kumpi sun mielestä on parempi? Clintoni vai Trumpi? Tänään on muistaakseni TV1:llä kello 2.45 alkaa joku tämmönen vaaliäänien joku laskeminen varmaan, en tiedä. Mutta aion kattoa. Aion todellakin kahtoa. Kumpi sun mielestä olisi parempi USA:n presidentiksi, Trumpi vai Clintoni? Ja millä perusteella? Mä haluaisin tietää. Synnytämme nyt keskusteluna. Älkää tapelko kommenttipaksissa. Sekä myös huomasin sen, että 600 tilaajaa on ylittynyt vihdoin ja viimein. Ja ajattelin, että teen jotain spesiaalia. Mutta en kyllä tiedä vielä, että mikä se spesiaali juttu on. Saatan ehkä tilata pizzaa pizzeriasta. Mutta se jääkö salaisuudeksi, minkälainen pizza? Siis semmonen mahdollisimman pahanmakuinen pizza. Pakkohan se on syys semmonen. 600 tilaajaa tosiaan ylittynyt. Erittäin paljon kiitoksia kaikille suvaajille. Yritämme keksiä jotain hirveän fiksua tälle kanavalle. Ehkä jotain peliä. Jotain peliä pitäisi alkaa pelaamaan, mutta mä en todellakaan tiedä mitä. Tekisi mieli pelata ihan törkeästi. Mulla on hirveä 1200 euron pelikone ja tietokone ja mä en edes pelaa mitään peliä. What the fuck? Ehkä mun pitäisi aloittaa jotain kauhupeliä. En mä tiedä. Musta tuntuu, että jos se Trumpi valitaan presidentiksi, niin se ei kauan aikaa ole kuule presidentti. Ahoi. Se on vähän semmonen ihme mies McIver. Ootteko pelannut muuten kaupoissa semmoista pelikonetta kuin Rain Mega Hyrr? Mikä helvetin nimi tuo on? Ei jumalauta, 4 semmoista valoa pitää saa samaan väriseksi, että saa bonuksen. Ja sitten menee niitä semmosia helvetin rullia siinä, että vaikka kuinka monta menee ja voi vittu minkälaisia voittoja siitä saa. Tässä ehkä pieni pätkä, jos mulla on puhelimessa, niin siitä. Kulissien takana on tapahtunut myös ihmeitä. Meikäläinen voitti lotossa 10 €. Miten voi olla mahdollista? Olikohan se eilen? Taisi olla eilen, joo. Litli Äänekoski. What the fuck? S-Market Äänekoski, mitä helvettiä. Siis joka ikinen kassa käytössä, silti jonot on 50 metriä pitkät. Joka kassalla. Aivan täynnä virolaisia rakennusmiehiä. Biotuotetehdas äijiä. Mikähän kokous siellä ollut, ei harmaita aavistusta. City Marketista on ahkerasti käynyt katsomassa Hot Heads sipsivalikoima, mutta sinne ei jostain syystä ole tullut sitä tulisinta. Ois kyllä kiva maistaa. Ne on niin varmasti vähän tulisempia kuitenkin kuin noi mediumit. Tekis hirveästi mieli maistaa. Ja tässä näitä on. Uusin hankintani eBaystä. Näitä on 60 pakettia mulla tuolla, ja kattokaa. Nää on niinku risloja, mutta on muuten kokoa. Verratkaa normaaliin rislapakettiin. Aivan jumalaton. Mutta, ei maksanut kuin 10. Ja näitä kun leikkaat saksilla tosta poikki, niin saat sopivan kokoiset savukki. Joo, eipä tässä oikeastaan. Aattelin tehdä päivityksen, koska kiinnostaa toi presidenttijuttu. Saa nähdä miten käy. En muista mitään nettisivuja, mistä voi seurata. Ajattelin katsoa ihan televisiosta suoraan. 2.45. Täytyy vielä tarkistaa. Kyllä, 2.45 USA presidenttivaali 2016 vaalipäivän seuranta osa 1. Kumpi voittaa, Hillary Clinton vai Donald Trump? USA:n presidenttivaalin tulosten selviämistä seurataan ja analysoidaan asiantuntijoiden kanssa suorassa lähetyksessä Helsingissä ja New Yorkissa. Semmosta. Tähän yöhön. Ja sitten pikaisiin Pokemon kuulumisiin. Mä tunnen sen jo kasvavan. Justiin pärähti pihaan tuon verran Pokemoneja. Siellä on muuten Dickletti, voi juma. Ei käy. No Pokeballs. Sinne meni se. Mutta
Jotain on tullut uusia. Tässä on tämän hetken kovin Pokemoni. Vaporeoni. Iskut 6 ja 90 ihan ok. Vittu dick. Kattokaa mikä määrä noita tuolla. Miks mulla ei ikinä niitä palloja? Tuommonen Electabuzz. Dewgong. Niinku se sanotaan, en mä tii. Ja tätä te ette uskois, että mulla on, mutta mullapa perkele on Raichu. 1151. Ja sitten on tonninen Marowak. Vaikka oli Halloweeni, mä hirveesti keren pelaamaan. Vasta 57 kändiä. Mulla oli se tästä seuraava muotokin jo pallon sisällä, mutta karkas perkele. Tämmönen ihan hyvä CP-ne. Mulla oli tästä se seuraavakin. Mikähän sen nimi on? En minä muista. On vihdoin ja viimein tullut myös Jynksi. Johanna Tukiainen. No ei vain. En muista, onko näyttänyt Doduo. Koko ajan tulee jotain. Siinäpä sitä meikäläisen kärkikastia. Ei oo hirveästi tullut nyt pelattua. Varsinkin nyt, kun alkaa tulee vähän kylmät kelit, niin... Ei kiitos. Pitäis varustautua silleen kunnolla, toppatakki päälle ja kaksi pipoa päällekkäin ja lähteä tänne pihalle hunttaamaan Pokemonia pimmeessä. Ei mitään järkeä. Mutta ei siinä. Tämmöset oli tämän illan tunnelmat ja... Jäähän oottamaan, kuka on uusi presidentti. Kiinnostaa ainakin se Trumpi paljon enemmän kuin se Clintoni. Olisi ihan kiva nähdä, mitä tapahtuu. Ei varmaan hyvin käy, mutta se jää nähtäväksi. Ei voi sanoa mitään. Pakko ensin katsoa, miten käy. Sitten vasta alkaa pulputtamaan paskaa. Ootteko huomannut, kun on laittanut videoihin niitä tekstejä? Kyllä varmaan ootte. Ja vähän muokannut niitä pikkukuvia. Mä en oikein tiiä. Sitten tulee hirveän semmonen sotkusen näköinen se... Kun katsoo sit videoita, niin hirveän hankala saa selvää, että missä on mikäkin video. Ne tekstit jotenkin sotkee mun silmiä. En tiedä, saatteko te niistä selvää? Kertokaa kommenttiboksissa. Eihän tässä, Roitsuvox lopettelee näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.